Nyt kävi sillä, että kun kaikki nämä mun vaatimattomat 100 kiloa hypähteli höyhenkevyesti tuossa juoksumaton päällä, niin sieltä pukkasi savut pihalle tuolta moottorista ja 4 vuotta vanha kapine. Ja tätä on aika paljon käytetty. Vähän harmittaisi, jos se nyt joutuisi kokonaan romuksi, niin mä sitten otin tuolta niin sarjanumerot ja sitten olin, tää on tanskalainen firma, niin oli suoraan sinne yhteydessä ja kysyi, että löytyykö varaosamoottoria ja nehän sanoi, että löytyy ja nyt tuli postista sitten tämmönen paketti. Tää maksoi postikuluineen noin 250 € tää moottori. Niin mä palaan nyt kokeilemaan, että saanko mä tämän vaihdettua, että saanko mä tuon juoksumaton vielä toimimaan. Ainakin päällisin puoli näyttää samalta tuo moottori, mikä tuolla laatikossa oli. Mä otin varalta muutaman valokuvan tästä, että nyt niin monimutkaiselta näytä, mutta että saisi sitten samalla. Ja semmoisen vinkin mä sieltä myyjältä sai, että kun ottaa tätä irti, niin kannattaa merkata tosi tarkkaan tämä paikka. Täällä on tämmönen levy, joka on pulteilla kiinni tuolla varsinaisessa rungossa ja tällä puolella on säätöruuvi, että tämä moottori liikkuu tässä näin. Ja täällä on tää hihna, joka pyörittää sitten tätä mattoa. Niin että merkkaa tämän paikan tosi tarkasti, että saa sen sitten samaan kohtaan, että saa tämän maton sitten joskus menemään suoraan. Mä merkkaan semmoisella terävällä piikillä nuo pultin kohdat tuohon levyyn ja sitten merkkaan tämän ylemmän levyn paikan tuohon runkoon nähen, jos sen saisi sitten joskus osumaan samalle kohtaan. Nyt on merkattu paikat ja mä otan nuo nippu sitten tosta ekana auki ja saan nää sähköjohdot täältä pois. Nuo mä valokuvasin jo täältä piirilevystä, että mihin kohtaan ne menee nuo piuhat. Tuolla on ruuvi alla tuo maadatusjohto. Tuo nyt tuolta pois. Sitten nämä moottorin piuhat. Pyöräytetty tommosen jännän kumirenkaan ympäri tosta, että saa noita ylimääräisiä varmaankin tosta nippuun tonne, ettei ne sotkeudu mihinkään tänne pyörivien osien väliin. Ja sitten se oli veetty nippu sitten tonne reunaan kiinni. Ja nyt punainen johto on täällä piirilevyssä etumaisena ja musta takimaisena ja nämä on tämmöisillä apiko-liittimillä. Se voi olla, että tää piirilevykin on ottanut osumaan siinä, kun se vähän kärvähteli, mutta mä päättelin siitä, että se olisi tuo moottori, kun se kuitenkin lähti päälle. Tuo itse ohjauspaneeli tuolla ja siinä niin kun ne toimi, ne painelin niitä nappeja, niin siinä näytössä tapahtui oikeita asioita ja mä kyselin sieltä, mistä mä ostin tämän, niin ne epäili kans, että se olisi se moottori, joka on viallinen eikä piirilevy, koska jos se kerran vielä suostuu lähtemään päälle. Nyt nää on irti. Kyllä tuolla jotain lämpöä välillä käynyt, täällä on kuumaliimaa ja se on vähän sulanut ja valutellut tuolla. Tai en tiedä onko valutellut sitten jo silloin kun on laittanut sitä kuumaliimaa. Osa noista johoista on tuolla suojattu kuumaliimalla. Ei se auta kokeilla. Nyt on nämä piuhat irti. Tuo on merkattu moottorin paikka. Löysin täältä ensin vähän kiristysruuvia, millä kaataan eteenpäin moottoria. Tuota levyä vasta se kiristysruuvi painaa tätä moottoria sitten eteenpäin. Tuossa on nyt uusia, tässä on vanha ja pitää ekana siirtää tää lappu tonne. Tässäkin on pitkät reet, eli senkin voi laittaa ihan, tai siis että se voi laittaa eri kohtaa, mutta se on, että toi hihna pysyy paikallaan, niin kun varata ottaa tosta mitta tosta reunasta tänne. Nyt tämän metallin reunasta tuohon sinisen reunaan on 22 milli. Joo. Jos laittaa sen verran sitten tuohon uuteenkin on niin lähtökohtaisesti, niin jospa se olisi riittävän kohdallaan sitten. Nyt täällä joku ihan liima täällä välissä. Siellä on tommonen lappu. Tuo onkin varmaan hyvä ottaa, niin se ei muutu se korko tossa sitten. Nyt vanha takaviistoja. Se on ollut aika reunassa nyt pultin jälkeen perusteella tää lappu. Vähän mittaillaan. Nyt siinä on 22,5.
Sitten noiden vanhojen jälkien perusteella motori oikealle paikallensa. Eiku niin, pitää tää remmi ensin laittaa tietenkin, ja mä saa sitä muuta. Noin. Sitten laitetaan nuo ruuit hollille tuohon ja ei pääse hyppimään enää mihinkään. Sitten kiristetään tällä kiristyspultilla sitä moottoria lähemmäs. Tuo hihna ehkä oikealla urillansa ja nuo alapultit tuolla on niinku löysällä, niin nyt mä kiristän täältä. Että se moottori liikkuu tuohon vanhoihin merkkeihinsä. Nyt on kiristetty tuo ja näyttäisi, että tuo levyn merkki on tuolla paikallaan ja sitten nuo pultin kohdatkin näyttää asettuvan samoihin kohtiin, mihin mä piirsin ne merkit, niin vois toivoa ainakin, että tää olisi nyt suunnilleen oikealla kohdalla. Nyt jos tätä pyörittää käsin tätä mattoa, niin hihna ainakin tossa näyttää menevä ihan ok. Nyt on piuhat niputettu ja maajohto kiinni tuolla ja täällä on 2 paikkaa näille. Punainen on tuonne eteenpänä ja musta on täällä takemassa pinnissä ja ne ois siellä paikallansa. Pitää vielä tarkistaa. Nuo on kiinni. Moottori on kiinni. Hihna on paikallaan. Piuhat ei pääse menemään tuolta tuonne moottorin tuulettimeen. Tuolla on johot paikallaan. Ja mitään muuta hälyttävää ei näe. Nyt vielä työkalut matolta pois. Aletaan kokeilemaan, lähteekö se päälle. No. Katsotaan, alkaako mistään nousee vielä savua. Katsotaan, alkaako nyt nousee savua. Ei ainakaan vielä. Katsotaan, herääkö aivot. Herää. Sitten täällä on tämmönen turva. Pitkin. Sitten pitäisi herätä nuo aivot lopullisesti. Ne heräs. Sitten katsotaan näkyykö missään savua. Täältä kuuluu napsaus. Meni aivo päälle. Uskallettaisiko me varovasti tosta. Nyt se lähtee liikenteeseen. Pyörii. Moottori pyörii ainakin ihan ok. Silloin kun se hajosi, niin se lähti kyllä pyörimään uudestaan. Mutta se heti kun sitä kuormitti vähän, että kun siihen meni päälle tai sitten lisäsi nopeutta, niin silloin se sitten aina pysähtyi ja alkoi rätiisee se moottori. Nyt se menee 1 kilometriä tunnissa ja mä en ole vielä tuossa päällä ollut. Nyt mä kokeilen. Noin, nyt mä kävelen sinne, eikä ainakaan vielä nouse savua mistään. Sitä vähän lisää vauhtia. Nyt mennään jo 2 kilsaa tunnissa. Matto ainakin vielä on pysynyt linjassa ja voidaan sitä tuolta takaapäin vähän säätää, jos se takaa ruuasta sitä vähän säätää, mutta näyttää se ainakin pyörivä siinä noin niinku itsekseen ja sitten tuo hihna tuolla näyttäisi olevan ihan pysyvän omassa paikassaan ja kärryjä ei nouse, jospa se toimisi. Nyt on 6 kilsaa tunnissa. Hurraa ihan kunnolla. Pari minuuttia ollut jo käynnissä. Mä varmaan uskallan laittaa tuon kopan kiinni. Koppa on paikallaan. Kokeillaan vielä toisen kerran, että kuinka käy. Pääsee taas hytkyttelemään läskejä.
Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.